Tervetuloa Visit C-Lapland-sovelluksen esittelyyn. Olemme nyt täällä Tornio Haaparanta matkakeskuksessa. Saat ilmoituksen, kun lähestyt tätä Beacon majakkaa. Tässä näet Beacon majakan ilmoituksen ja klikkaamalla sitä saat hyödyllisiä matkailuvinkkejä. Visit C-Lapland-sovellus antaa vinkkejä siitä, mitä lähiympäristössä voi tehdä. Sovellus hyödyntää ensimmäisten joukossa koko Suomessa Beacon-tekniikkaa. Beaconit ovat pieniä Bluetooth-laitteita, jotka lähettävät signaalia ympäristössään 50-200 metrin matkalle. Merilapissa on 20 Beaconia sovelluksen valikon kohteissa. Pidä puhelimessasi Bluetooth- ja sijaintitiedot päällä, niin saat ilmoituksia liikkuessasi Merilapissa. Voit jo etukäteen selata muita kohteita klikkaamalla hampurilaismenuuta. Mikäli tarvitset apua sovelluksen käyttöön, löydät hyödyllisiä linkkejä helppo-osiosta. Visit C-Lapland-sovellus on kehitetty Merilapin matkailun ja saavutettavuuden älykkäät ratkaisut -hankkeessa.